vältellä tätä tilaisuutta. Lämpimästi tervetuloa Keski-Suomen museoon. Ja kyllähän mä tiesin, että täällä on vetovoimaiset esiintyjät, mutta on tää nyt aika yllätys, että näin paljon. Ja aihe on kiinnostava. On mukava, että olette täällä ja toivottavasti nyt se oma paikka on löytynyt. Ja pidetään tuota ovea auki ja kulkuväylä esillä, että päästään sitten sujuvasti liikkumaankin. Tämän tilaisuuden otsikko on Jyväskylä Viivin ja Hannan aikana. Ja meillä on täällä kaksi asiantuntijaa, Kristiina Markkanen ja Jussi Jäppinen, jotka tulevat kertomaan meille tästä ajasta. Tuossa näkyy heidän kummankin julkaisu, Jussin Viivi Lönn muistojen albumi ja Kristiina Markkasen ja Leena Virtasen Viivi ja Hanna. Ja tuolta Jussi lähestyy tämän esityksen aikana, niin Viivi Lönnin aikaa täällä Jyväskylässä. Millainen tämä Jyväskylä oli? Miksi Viivi tänne tuli? Mitä hänen piirustuspöydällään syntyi tänä aikana? Luonnehtii sitä kokonaisuutta. Millainen pikkukaupunki Jyväskylä tuolloin oli? Ja Jussin esitys tosiaan perustuu tuohon syyskuussa julkaistuun kirjaan, jonka kustansi Kauko Sorjosen säätiö. Ja Kristiina Markkanen taas kertoo arkkitehti Viivi Lönnin ja kauppaneuvos Hanna Parviaisen ystävyydestä ja matkoista Eurooppaan. Viivi Lönnin sitaatti taisi olla tämä, että ajettiin niin lujaa, että saatiin sakkoa. Eli siellä on naiset olleet vauhdissa. Ja tosiaan tämä sun esitys perustuu tähän kirjaan ja tämän kirjan on kustannuttanut Ateena-kustannus. Eli näitä kumpiakin kirjaa, molempia on saatavissa myös tuossa meidän infossa. Tämän tilaisuuden on Jussin ja Kristiinan lisäksi järjestänyt Keski-Suomen museo tietysti ja Parviaisten sukuseura on sieltä erityisesti. Leena Hänninen on ollut aktiivisena tämän tilaisuuden järjestämisessä ja Ateena-kustannus ja Kauko Sorjosen säätiö myös, että kiitos teille kaikille. Ja sitten ennen kuin mennään näihin esityksiin, Jussi luo ensin sen kehyksen ja sitten Kristiina kertoo näistä Hannan ja Viivin ystävyydestä ja matkoista. Mutta semmoisen tiedon kerron, että ensi vuosi, kun on Viivi Lönnin syntymä 150-vuotisjuhlavuosi, niin silloin Jyväskylässä tapahtuu paljon, että kaupungin kulttuuri- ja taidelaitokset ovat kaikki jollakin tavalla mukana, ja Keski-Suomen museo on sillä lailla, että 20.5., jolloin on tämä Viivin syntymäpäivä, niin silloin avataan täällä museossa viereisessä salissa, niin Viivi Lönnistä kertova näyttely, jota tehdään yhdessä Jussi Jäppisen kanssa. Ja nimikin sille jo oli Jussi löytänyt tälle näyttelylle, että rauhaa tulin täältä hakemaan, arkkitehti Viivi Lönnin Jyväskylän aika. Mutta seuratkaa, mitä tulee ensi vuonna Viiviin liittyen, ja nyt lähdetään sitten kuuntelemaan tätä kertomusta. Ole hyvä, Jussi. Täällä on ihmisiä paikalla. Tästä viimausta varten mun pitää laittaa tämmönen päähän tässä näin. Täällä kun ollaan näin terällä täällä, niin toivotaan, että kuuluvasti puhutta. Tuo mikrofoni on kyllä päällä, mutta ehkä vielä erityisesti täällä salin ulkopuolella. No niin. Sen verran pohjustan tässä tämä mun esitys pohjautuu siis tähän kirjaan. Tässä käydään läpi Viivi Lönnin elämä syntymästä kuolemaan, mutta se ei ole mikään virallinen elämäkerta, eikä myöskään rakennusten inventaario, vaikka se lähentelee kyllä molempia. Ideana siinä on se, että se perustuu vanhoihin valokuviin, rakennuspiirustuksiin ja sitten sen Viivin ajan lehtikirjoituksiin. Eli siinä kirjassa mennään sinne 100 vuoden taakse ja vähän ylikin.
Ja sitten yksi lähde on ollut Viivi Lönnin haastattelu, joka on tehty vuonna 1958. Viivi Lönn oli silloin yli 80-vuotias. Monen tunnin nauha, niin siitä pääsi niin kuin sisälle tähän. Ja kirjan idea on se, että Viivi Lönn tulkitsee näitä kuvia, mitä siellä kirjassa selataan. Tämä nykyaika on tämmöistä. No nyt on ainakin ykkönen tai kakkonen. Katsotaan, se ei ole niitä mikkejä, vaan on niitä hetsiä. Mistä kaikki vaan täysille? No niin. Joo, kokeillaan sitten. No niin, kuuluuko vähän paremmin? Ei. Pannaanko vinoon? No nyt. No nyt. Hyvä. Tämä on nyt tähän täällä kuuluu siis. Joo. No niin, mutta varmaan ymmärsitte tuon, mitä äsken sanoin tuossa. Ja sitten se keskeinen asia, että mä oon värittänyt kaikki mustavalkoiset kuvat, 200 kuvaa, mitä tässä kirjassa on. Se on ollut semmoinen korona-ajan hyvä harrastus, kun on ollut paikat kiinni ja mihinkään ei pääse. Ja siinä päästään niin kuin lähemmäksi tätä Viivi Lönnin elämää. Eli tämä on nyt tämä teema on siis tämä, että tässä kirjassahan tämä Viivi Lönnin ja Hanna Parviaisen osuus on tietysti osa tätä kokonaisuutta, ja nyt mä siitä poimin sen. Joidenkin kuvien, tässä mennään nyt kuvien kanssa aika paljon läpi. Tässä on kuitenkin tämmöinen kaavio, josta nyt näkee tämän rakenteen, ei kirjan rakenteen, mutta Viivi Lönnin rakenteen, voiko niin sanoa, voi. Tässä on Viivi Lönnin elämä. Tässä näin. Ja hän syntyi siis 1872 ja kuoli 1966. Ja tässä värillä on sitten merkattu, missä hän on asunut ja elänyt. Ja tuolla näkyy tuo Jyväskylän aika. Mutta sitten tämä vihreä alue, tässä on se, jolloin hän on käynyt Jyväskylässä. Veljensä luona kylässä. Ja sitten tummalla vihreällä on merkitty tämä Hannan ja Viivin yhteinen aika. Ja sitten täällä ylhäällä on tämä Hannan käyrä. Hän on siis 2 vuotta nuorempi kuin Viivi oli ja kävi koulunsa Jyväskylässä. Opiskeli myös tuolla Suomen ulkopuolella. Ja sitten 1995 lähtien oli tavalla tai toisella tekemisessä Parviainen Oy:n tehtaan ja tuotannon kanssa. Oli siellä hallinnossa ja sitten vuonna 1925 johtajana. Ja niin kuin tästä näkyy, niin Viivin arkkitehdin ura osui, siis tämä keskeinen tuotanto osui justiin sille ajalle, että hän koko ajan kävi Jyväskylässä tai asui täällä. Ja yksi keskeinen alue oli sitten tämä, kun hän oli muuttanut Helsinkiin tässä 1918, niin Säynätsalo oli yksi tämmöinen keskeinen syy tulla Jyväskylään. Toinen syy oli Hanna Parviainen. Tämmöinen rakenne. Sitten mä tein ihan yleisöystävällisyyden takia tämmöisen kaavion. Tämä on pikkusen keskeeräinen. Mulla oli tarkoitus tehdä tämmöinen samanlainen selvä kuvio, minkälaiset suhteet täällä kaupungista oli, mutta sitten mä huomasin, että turha yrittää olla selkeämpi kuin mitä asiat oli. Mutta tuosta hyvin näkee, että hän hyvin nopeasti sulautui tänne kaupunkiin ja siis tässä on Viivi Lönnin ja tuolla Hanna Parviainen. Ja tästä puuttuu siis, mä todella lopetin kesken tämän, mutta siinä näkee, että melkoinen verkosto syntyi ja sitten mä oon yrittänyt tämmöisellä niin kuin katon muodolla vähän, että sitten taloja syntyi tästä verkostosta kanssa. Mutta ei nyt kannata se enempää läpi käydä. Tässä on Parviaisten talo Kauppakatu 9. Se valmistui 1863 ja siinä oli Franz Sjöström-niminen arkkitehti ja nimekäs arkkitehti Suomessa. Kuopion kaupungintalo on suunnitellut
Teknillisen korkeakoulun Helsinkiin, Lapinlahden kirkko ja mitä näitä nyt on. Tämä kuva on vuodelta 1896 on tämä kuva. Ja tuolla jossakin Hanna Parvienen on jo töissä täällä. Hän oli täällä konttorissa töissä jonkun ikkunan takana. Sitten tuolla on sellainen erikoinen, kun tässä puhutaan Viivistä ja Hannasta, niin tuolla on tuo sivurakennus Kauppakadun puolella. Siellä oli kauppias Emil Ahlqvistin kauppapuoti. Ja hän oli se henkilö, joka ensimmäisenä asui sitten, kun Viivi Lönn muutti Helsinkiin, niin hän muutti Viivi Lönnin taloon. Seuraava kuva on tuolta pihan perältä. Tässä on siis Viivin elämän kannalta keskeiset henkilöt Jyväskylässä, tai osa näistä keskeisistä henkilöistä, eli Parviaisen perhe on siinä iltapäiväkahvilla. Tuolla takana menee nykyinen Syngenuksen katu. Siinä on isä Jon tai Johan, äiti Maria ja sitten pojat on tässä Hugo ja Edward. Ei Edward. Walter. Hän oli lääkäri koulutukselta ja sitten siinä on Hanna. Ja varsinkin nämä molemmat veljekset ja sitten Hanna oli ne, jotka sitten vaikutti Viivin elämään ja hänen tuotantoon, tilasivat töitä. Tässä on 4 Säynätsalon tehtaiden johtajaa. Kuolema aina erotti ja vaihto. Eli isä kuoli 1900 heti vuoden alussa. Tilalle tuli Hugo, kuoli 1920. Ja sitten Walter kuoli 1925, jolloin Hanna sitten tuli. Tämä Parviaisten tehtaan tarina on niin kuin kokonaan oma juttusa, että mä tässä siihen paljon puhuta. Siellä on hyvin monimutkaisia kuvioita. Ja tässä on sitten Hanna Parviainen tyypillisimmillään. Hän oli siis hevosten ystävä, harrasti maanviljelystä ja kehitti kaikella tavalla. Oli mukana kulttuurielämässä ja monta muuta. Tässä on kuva Harjukadulta, nykyiseltä Yliopiston kadulta. Jyväskylä oli tuohon vuosisadan vaihteen tienoilla, niin kuin tästä nyt näkyy. Tästä mä huomasin itsekin, että tästä on melkein 40 vuotta, kun mä oon piirtänyt tämän kartan, mutta oli siis tämmöinen homogeeninen puutalokaupunki. Et siellä oli kirkko ja sitten juuri valmistunut kunnallistalo oikeastaan täällä kaupunkialueella. Ja sitten oli seminaarit, rakennukset ja sitten Viivin kannalta tärkeä rakennuskoostumus oli täällä rannassa Jyväskylän juomatehdas. Ja siellä Viivi Lönn kävi äitinsä kanssa siis Jyväskylässä niin 15 vuoden aikana ennen kuin hän itse muutti Jyväskylään. Ja tämä alue tässä Ruutokaupan kylässä niin oli se, mistä tämä Viivi Lönnin tuotanto alkoi tässä kaupunkialueella. Ja tältä Jyväskylä näytti vuosisadan vaihteesta. Eli puutalokaupunki, joka oli hyvin vehreä. Tuosta kartasta näkyy, että siinä oli asemakaupan määräyksessä pakko istuttaa puurivi tuonne väliin. Et sillä yritettiin estää näitä kaupunkipaloja. Ja tämän näköinen kaupunki oli oikeastaan koko 10-luvun, että Kansallisosakeen pankki, joka valmistui 1915 tuohon kirkkopuiston kulma, oli ensimmäinen talo, joka tuohon sitten ilmestyi. Lyse oli tietysti toinen tuolla vähän taaempana. Seuraava kuva on tältä alueelta. Eli tässä on nyt tämä seminaarin rinne. Seminaarin rakennus näkyy tuolla takana. Tämä kuva on vuodelta 1906. Rautatie rakennettiin tuohon rantaan 1897. Ja tässä on nyt Viivi Lönnin ensimmäinen seminaarin rinteelle rakentama talo tai suunnittelema. Oli Lyseon voimistelulehtori Gustav Sturen huvila. Tuolla näkyy se juomatehdas, jossa Viivi ja hänen äitinsä vieraili. Tuolla on viljamakasiini
ja sitten apteekkari Frans Kiljanderin talo. Ja tuossa välissä on nyt tyhjä kohta. Ja 2 vuotta tämän kuvan ottamisen jälkeen siihen ilmestyi uusi rakennus. Eli Parviaiset rakennutti siihen tämmöisen, kaupunkilaiset sanoo tätä kaupunkipalatsiksi. Komea rakennus, jonka suunnitteli Väinö Gustav Palmqvist. Hän oli Jyväskylän lyseosta valmistunut vuonna 1900 ja nuorena arkkitehtinä hän sai suunniteltavakseen tämän rakennuksen. Hänestä tuli myöhemmin sitten tunnettu teollisuusarkkitehti. Myös Säynätsalon suunnitteli ja Kankaalle, mutta myös pitkin Suomea. Ja Jyväskylän vielä 30-luvulla Fredrikssonin lakkitehtaan rakennuksen siihen Harjukadun ja Yliopistonkadun kulmaan, mikä on edelleen olemassa. No sitten kiireisten aikojen jälkeen, mitä Tampereella oli, monenlaista, hän oli voittanut 8 arkkitehtuurikilpailua ja 2 niistä Armas Lindgrenin kanssa. Ja ympäri Suomea suunnitteli rakennuksia ja kiire oli kova. Sitten vähän semmoinen vähättely, kun oli naisarkkitehti, niin vähän vähäteltiinkin. Ja ratkaisu oli se, että hän muutti Jyväskylään. Ja suunnitteli rakennus. Hän nosti 2 tonttia tästä rinteeltä. Tämä kuva on huhtikuussa 1911. Siellä vielä näkee vähän rakennusjätteitä tuolla. Ja sitten kun tämä puutarhanhoito oli tärkeä asia, niin tähän on jo lantaa ajettu tähän pihaan valmiiksi. Tuossa on Ville Lönnin uusi talo. Siis se vanha juomaterassi, siellä loppui vuokra-aika. Tämä Julius Jonsson, joka omisti tämän tehtaan, niin ei saanut jatkaa sitä toimintaa. Mutta sitten hän sai tästä Huvila-alueelta juomatehtaalle luvan sillä ehdolla, että prosentit on vähäisempiä ja limsaa myydään myös. Ja sitten, että panimomestarille rakennetaan tämmöinen huvila. Ja sitten tuolla takana näkyy nyt se Parviaisten talo tuolla, josta äsken oli puhetta. Eli tässä oli tavallaan tämmöinen näköyhteys. Tässä on Ville Lönn, siis Viivin veli, joka onneksi oli ahkera valokuvaaja. Siis tämä koko kirjan niin kuin hyvä pohja on se, että oli hyvät kuvat olemassa. Parviaiset kuvautti valokuvaliike Päijänteellä. Heidän osuutensa on hyvin kuvattu, samaten tämä Lönnin. Eli tässä on ollut sillä lailla helppo ja tavallaan realistinen pohja tässä kirjassa, vaikka tämä fiktiota osittain tietysti onkin. Tässä on Hanna Parviainen ajelee Viivin ohi. Ja tämä kuvapari mun mielestä kuvastaa tässä Markkasen ja Virtasen kirjassa ja sitten samaten Virkko Soinisen kirjassa on sitten paremminkin kuvattu tätä heidän välisiä yhteiselämää. Mutta tämä mun mielestä hyvin kuvastaa sitä 1910-luvun asetelmaa, että ei oltu näyttävästi vielä yhdessä. Esimerkiksi täällä Viivi tällä talossa järjesti monenlaisia juhlia ja tilaisuuksia, niin yhtään semmoista kuvaa ei ole, että Hanna Parviainen olisi siellä mukana. Moni muu tunnettu henkilö kyllä on. Hanna asuu Sulkulassa, jo 1900 hän muutti sinne Sulkulaan hoitamaan sitä maatilaa. Sitten oli muutama muukin maatilaa. Mutta sitten 1919 hän muutti tähän kaupunkipalatsiin. Ja hän piirretti, tai antoi Viiville vain tehtäväksi, että suunnitella vähän uudelleen näitä tiloja. Tämä viemärijärjestelmä oli yksi, siellä näkyy noita kylpyammeita tuolla. Ja sitten Viivin viimeinen työ tähän seminaaririnteelle, Älynän alueelle. Hänhän oli suunnitellut, jos piharakennus lasketaan mukaan, niin 30 rakennusta. Ja tämä on hänen viimeinen sitten tälle alueelle suunniteltu rakennus. Ja hannamaiseen ja viimimäiseen tyyliin, niin tämä kasvihuone oli oleellinen osa tätä kokonaisuutta. Viivi
tai Hanna muutti siis tähän toiseen päähän rakennusta ja tämä toinen pää oli vuokralla. Siellä oli alusta asti toiminut siis Parviaisen konttorihenkilö asunut. Hänen vakituinen autokuljettaja ja talonmies Emil Liukkonen sai sieltä oman asunnon. Se oli ainoa, joka asui sinne 50-luvulle asti tässä talossa. No sitten tämä sulkula, eli täällä näkyy, Jyväskylä oli sitten, tämä on 1905 tämä kartta, oli tämä edelleen tämä ehjä puutalokaupunki. Mutta järven toisella puolella oli sitten tämä sulkulan tila, joka oli siis Hannan koti, ja josta tuli sitten myös Viiville läheinen rakennus. Tuossa näkyy se juomatehdas, jossa Viivi vieraili vielä tähän aikaan. Ja tuossa on se Parviaisen rakennus, kaupunkitalo tuossa. Ja tälle alueelle sitten tämä asemakaava laajeni ensin 1900-luvun ensimmäisen vuosikymmenen aikana. Ja sitten 1910 se laajeni tänne, että tuli tämä isompi alue. Siinä näkyy tuo Viljamakasin ja Lounaispuiston laululava tuossa. Tuolla jatkossa tulee sitten puhe tästäkin rakennuksesta. Täällä oli Hanna Parviaisella tämmöinen Päijänteen rannalla tämmöinen pieni rakennus, josta tulee tuossa myöhemmin sitten puhetta. Kuokkalan kartano oli tässä, kun tämä on 1905 piirretty, niin edellisenä vuonna valmistunut Viivi Lönnin suunnittelema talo. Parviaiset osti tämän sulkulan tilan 1886. Ja siitä oli tarkoitus tehdä tämmöinen niin kuin mallimaatila tavallaan. Siinä oli aikaisemmin pieni rakennus, mutta he rakennutti sen tähän asuun, siis todella komea maalaistalo Jyväskylän toisella rannalla. Tämä kuva otettu 1894. Tuossa näkyy siis Johan Parviainen ja hänen vaimonsa ja sitten kaksi poikaa. Hanna oli Tukholmassa opiskelemassa tähän aikaan. Ja tästä rakennusta tuli Viivin elämässä keskeinen rakennus. Hän itsekin sanoi haastattelussa, että tämä oli hänen toinen kotinsa. Eli kun hän oli muuttanut Helsinkiin 1918, kävi Hannan luona ja Säynätsalon rakennusten takia, niin tämä oli se tukikohta. Ja sekin kertoo jotain, että kun Hanna Parviainen oli kuollut, niin sen jälkeen Viivi hoiti tämän talon. Sen loppumyynnin sitten kristilliselle opistolle. Tässä näkyy, tässä on sulkulaan Viivi on piirtänyt tämmöisen piharakennuksen, jossa oli puutarhavarasto ja sauna ja tämmöisiä tarpeellisia tiloja. Ja sitten tietysti tämä kasvihuone. Se näkyy tuossa tuo lasikatto. Eli tässä Hannan ja Viivin elämässä niin koko ajan tämä puutarha ja tämä puoli tulee sieltä läpi. Ja tuossa on sitten muutama vuosi myöhemmin tehty suunnitelma sulkulan tilasta. Mä en tiedä miten paljon yhdessä tämä on tehnyt, mutta todennäköisesti aika paljon. Viivi on piirtänyt siis puhtaasti tämän suunnitelman. Siellä on erilaisia lajikkeita. Tuossa on muuten se talo, joka tässä vieressä on, tämä piirustus on tuossa noin. Tuolla ylhäällä on sitten näistä tämän alueen kasveista sitten erillinen luettelo. Se on vähän epäselvä, mutta sitten museolta löytyi tämmöinen tulkinta. Eli siinä on erilaisia omenapuita. Varmaan testattu, mikä toimii, mikä ei toimi. Ja osa tästä sulkulan puutarhan tuotteistahan vietiin sitten sinne Säynätsaloon. Tullaan myöhemmin tässä vielä. Ja tältä se näytti. Eli se niin kuin tarkkaan suunniteltu homma. Tämä kuva otettu toukokuussa 1920. Jyväskylä on siellä jäässä vielä. Silloin kun nälkävuodet oli, niin Jyväskylästä lähti jäät vasta juhannuksen alla. Tuolla on Aittovuori takana ja Halssila.
Ja niin kuin tuossa aikaisemmin mainittu, niin tästä Sulkulasta tuli sitten tämmöinen tukikohta Viiville, kun hän kävi Jyväskylässä. Hänen toinen veljensä oli muuttanut Joensuuhun ja Aina-sisko oli Jääskessä Karjalan kannaksella. Mutta se tukikohta oli täällä Hannan kotona Sulkulassa. Tässä he ehkä suunnittelee jotain Euroopan matkaa tai Säynätsalon rakentamista. Ja sitten lähdetään katsoa Säynätsaloa, että mitä siellä menee. Tämä on Sulkulan pääoven edestä tämä kuva. Tässä vaiheessa on 20-luvulta tämä kuva, niin Hannalla oli auto ja auton kuljettaja, mutta sitten kun oli hyvä ilma, niin ei kun hevosella. Säynätsalo oli tullut jo aikaisemmin, siis silloin 10-luvulla, kun hän oli muuttanut Jyväskylään ja tutustunut Hannaan, niin jo pari vuotta sen jälkeen hän piisi sinne kansakoulun. Säynätsalo kuului silloin Korpilahteen vielä, mutta tehdas sai sitten niin kuin erikoisluvan rakentaa tämän kansakoulun. Piirustukset on 1914 ja tämä valmistui seuraavana vuonna. Ja siellä oli ensimmäisenä vuonna jo yli 50 oppilasta tuli, että selvä tarve oli. Saarella oli 1400 asukasta. Ja Parviaiset kun osti sen vajaa 20 vuotta aikaisemmin tämän saaren, siellä ei asunut ketään. Eli se kertoo tämän teollisuuden voimasta, että 0 asukasta ja 17 vuotta myöhemmin 1400. Eli tarvetta oli sitten tälle suunnittelulle ja siitä Viivilön sai sitten kyllä osansa. Tässä on Kaijanlahden rannalta, se on tässä kuvaajan selän takana. Tässä näkyy näitä vanhimpia rakennuksia. Tuolla on Riihelä, sitten on Kolula, Kivelä ja Vuorela. Nämä on siis niitä 10-luvun rakennuksia, 14, tuon 1917 ja tuon 20 suunnilleen valmistunut. Viivihän teki tänne siis tyyppipiirustuksia paljon. Täällä on paljon samannäköisiä taloja, joissa on jotain yksityiskohtia erilaisia tai vähän laajempi tai suppeampi rakennus. Ja sitten tässä on niin kuin Hannan yksi keskeinen asia, että tämän tehtaan työntekijöillä oli tämmöinen kasvimaa, jota vuokrattiin edullisesti sitten, että asukkaat sai sieltä perunat ja marjat mitä milloinkin. Tämä oli niin kuin tärkeä tässä Hannan ideologissa. Ja tässä on sitten muutamia näitä. Tässä on työjohtajien talo. Tämä on 21 valmistunut. Tämä on saunatie, tämä tuolla Ahola-niminen talo, vanhempi 10-luvulta. Sitten se, mikä oli just äsken sanoinkin, tärkeä asia, että jokaisen taloon kuului tämä puutarha, että sai sen tärkeimmät luonnontuotteet siitä omasta pihasta. Tässä näkyy jo näissäkin taloissa, että ne näyttää ensin samanlaisilta, mutta sitten kun tarkkaan katsoo, niin niissä on jo sitten eroja. Säynätsalossa on se huono puoli, että nämä toimistopalo vuonna 1947 ja siellä meni nämä piirustukset, että silti ei niin kuin semmoista tarkkaa. Mä oon tuossa kirjassa sanonutkin, että siinä olisi joku homma vielä selvittää, että mikä tarkkaa ottaen on milläkin tavalla tehty. Mä en tiedä, onko se enää mahdollista. Nyt on vain valokuvien pohjalta. Sitten Hannalle yksi tärkeä asia oli tämä asukkaiden jälkipolven hoito. Tässä on vuonna 1923 Viivilön suunnitteli tämän lastentarhan, joka sai Hannan äidin mukaan nimeksi Marjala. Hänen äitihän oli kuollut 1919. Ja sama juttu kuin siellä koulussa, niin tässä on jo 59 lasta tässä. Ja seuraavana vuonna oli 70, että tarpeeseen tuli. Toinen tämmöinen tärkeä rakennus, tämä Hanna Parvianen ajoi ja Walter Parvianen siinä mukana, hän johti silloin
20-luvulla jo tätä tehdasta, niin oli tämä yleinen sauna, eli saunarakennus, iso saunan nimellä nykyään kulkee. Siinä oli saunan lisäksi pyykkitupa, sähkömankeli ja sitten oli lämmin ja kylmä vesi järjestelmä. Ja tietysti talon luonteesta johtuen niin se rakennettiin tiilestä. Viharakennus kuului siihen samaan varastoon ja tämä on edelleen olemassa. No sitten välillä kaupungin puolelle, siellä oli yksi hanke. Hanna Parviainen oli vanhainkotiyhdistyksen jäsen. Ja silloin kun Viivi asui Jyväskylässä, niin hän kuului myös tähän vanhainkotiyhdistykseen. Ja tässä on semmoinen Nestor Levän suunnittelema vanhainkoti tuonne Sammonkadulle 1911. Ja 20-luvulla niin Hanna, en mä tiedä vaati, mutta halusi, että siihen tulee lisää tiloja. Ja Viivi Lönn suunnitteli tämän muutoksen, eli tuonne vintille rakennettiin lisää huoneita. Samaten julkisivu muuttui, että tuo toinen ovi poistettiin tuolta. Tämä kuului tähän samaan sarjaan, että nämä oli tärkeitä asioita, vanhukset, lapset, koululaiset ja asukkaat yleensä. Ja sitten tämmöinen seurauskin oli sitten yksi. Siellä on Hanna Parviaisen nimi tuolla allekirjoittajilla. Tämä on siis vuonna 1925. Viivi Lönn sai tämmöisen kunniajäsen tunnustuksen. Ja vanhainkotiasiat jatkuu edelleen Säynätsalossa. Säynätsalosta oli tullut kunta jo 20-luvulla ja kunta halusi, että sinne tehdään vanhainkoti. Ja Walter Parviainen oli silloin johtajana, hän ehdotti, että se tehdään Lehtisaareen. Ja piirustukset tilattiin kolmelta arkkitehdistä, josta Viivi Lönnin lisäksi oli Alvar Aalto oli yksi. Mutta sitten Walter Parviainen kuoli vuonna 1925 ja hänen leskensä halusi, että Viivi Lönn suunnittelee sen rakennuksen ja että se tulee sinne Pääsaarelle. Ja tässä on pohjapiirustus, eli tässä on tämä vanhainkotiosa, eli tämä. Ja tuolla on sairaalaosa tuolla. Ja sitten tässä välillä on näitä yleisiä tiloja, ruokasali, johtajan huone. Ja toisessa kerroksessa on lisää huoneita. Ja tältä se näytti sitten, kun se valmistui. Tämä vihittiin loppiaisena 1927 samaan aikaan kirkon kanssa. Siis Charlotte Parviainen rahoitti tämän rakentamisen ja ehtona oli, että sen nimeksi tulee tohtori Walter Parviaisen vanhainkoti. Ja toinen ehto oli se, että Viivi Lönn tekee piirustukset. Tämä rakennus on edelleen olemassa. No, tässä on sisäkuva. Nämä oli tärkeitä Hannalle. Ja varmaan Viivillekin sitten, että ne todella tuli käyttöön ja ne toimii. Siinä on sairaanhoitaja Siiri Mäkinen tullut miesten puolelle katsomaan, että asiat on hyvin. Tässäkin kertoo hyvin, että ensimmäisenä vuonna siellä oli 38 potilasta jo yhden vuoden aikana. Ja melkein 1400 hoitopäivää yhden vuoden aikana. Että se kertoo hyvin tänne, että nämä tuli tarpeeseen. No, tämä kirkon rakentaminen tuli Hannalle tärkeä asia. Hän rahoitti sen rakentamisen. Hän oli johtajana jo silloin. Ja mutta tämä on samalla semmoinen kulosaarelaisten voimannäyte kanssa. Viivihän asui Kulosaaressa ja silloin oli Hannallakin oma rakennus. Ja tämä on siis Viivin työtoverin silloin 10-luvulta niin Armas Lindgrenin suunnittelema. Hän asui Kulosaaressa Viivi Lönnin ja vastapäätä kadun toisella puolella. Se oli hyvä perhetuttu. Bertel Liljeqvist oli Lindgrenin kanssa samassa toimistossa suunnittelussa ja he olivat tässä. Mutta sitten se kulosaarelaisuus tietysti jatkuu sillä lailla, että Armas Lindgrenin vävy
Antti Salmenlinna on suunnitellut lasimaalaukset sinne. Ja alttaritaulut maalas Hanna Rönnberg, joka asuu Kulosaaressa, joka oli Viivin tuttu. Ja sitten sekin vielä tulee tästä verkostosta, kun oli puhetta, niin Hannan vanhimman veljen Villen tytär Kaarina Lönn teki tähän juhlakantaattiin sanat. Ja sitten taas Ilmari Parviainen, tämä menee sinne alun häkkyrään nyt, niin joka oli P.J. Hannikaisen poika, pianisti, niin oli säveltänyt tämän kantaatin. Tässä ollaan menossa kirkon vihkiäistilaisuudesta, ollaan menossa sinne vanhainkodin vihkiäisiin. Viivi Lönn lahjoitti alttarivaatteen tänne kirkkoon ja piirustukset. Sitten kun Hannasta tuli johtaja 1925, niin seuraavana vuonna Viivi Lönn on piirtänyt tämmöisen johtajan asunnon. Eli tässä on selvästi ollut tarkoitus, että Hanna Parviainen saa sieltä asunnon Säynätsalosta. Ja se on sillä lailla jännä juttu, että siellä hänellä oli se kaupunkipalatsi, sitten hänellä oli Kulosaaressa rakennus, ja sitten parhaillaan oli Helsingissä rakenteilla tämä Nuorten naisten kristillisen yhdistyksen talo, jossa heillä oli tulossa niin kuin elinikäinen asunto. Ja sitten oli nämä muutamat maatilat vielä. Ja sitten Pariisissa oli muutama vuosi. Että siinä oli jännä juttu, että sitten suunnitellaan vielä tännekin kaikki ne hienouksineen. Mutta tämä ei koskaan toteutunut. 20-luvulla sitten 7-8 niin alkoi tilanne maailmalla olla niin huono, että vienti ei enää vetänyt. Ja moni asia jäi toteutumatta ja tämä oli yksi niistä. No sitten näiden koulujen ja lastentarhojen ja asuinolojen muuten lisäksi, niin Parviaiset oli, silloin kun ne saaren osti, niin sinne tehtiin maatila Niemelä. Siinä oli tarkoitus tämmöinen omavaraisuus siltäkin osin. Ja se lopetettiin vuonna 1925 tämä Niemelän tila ja Hanna sai idean, että tehdään siitä elokuvateatteri. Ja tuossa näkyy, se on 250 hengelle tarkoitettu ja sitten täällä perällä on 20 hevoselle pilttuut vielä. Eli tämmöinen mukava yhdistelmä. Mutta tämä on toinen, että tämä oli sit siihen aikaan, että sit se ei toteutunut. Et sitten alkoi tämä, mistä alussa puhuin, tuli näitä tehtaan sisäisiä juttuja, jotka sitten sotki kaikki kuviot. Tässä on Viertola-niminen talo, tämä on 26 valmistunut. Tämä on sen takia, että tässä nyt vaan esillä, että näiden talojen päädyssä oli näitä sisämenoja, joita sanottiin sitten Hannan tai Viivin. Niin, Viivin kuistit. Se oli säynätsalolaisten semmoinen sisäinen juttu. Viivin kuistista mentiin aina taloihin. Tämä seuraava kuva mä otin nyt kesällä tästä samasta paikasta. Tämä on niitä harvoja taloja näistä asuinrakennuksista, jotka on jäljellä. Samat piirteet on siellä edelleen nähtävissä. Tämä on siinä Parviaisen tien varrella tuolla ylhäällä toisella puolella katua on Alvar Aallon kunnan talo. Että jos seuraavan kerran menette, niin katsotte sillä silmällä tätä taloa. No sitten tehdas teki 20-luvun puolivälissä semmoisen periaatepäätöksen, että se pääsaari tarkoitetaan vain teollisuudelle. Ja sitten kaikki uudet rakennukset ei rakenneta enää sinne pääsaarelle, vaan muualle. Ja sitten tästä Muuratsalon kärjestä, Haikanniemestä, tuli tämmöinen alue, johon Viivi Lönn teki asemakaavan ja tyyppipiirustukset noihin taloihin vuonna 1926. Siinä ensimmäisessä suunnitelmassa oli 56 tonttia, mutta sitten lopullisessa on puolet vähemmän, eli 23. Ja tuossa näkyy hyvin, että siellä on hyvin samantyyppisiä taloja, pikkusen ikkunat eri lailla ja talo pikkusen eri kokoon. Tässä on sama juttu, että näistä piirustuksista ei ole muuta tietoa kuin, että oli tyyppipiirustukset. Ja sitten Hanna lahjoitti tänne
jokaiselle tontille niin omenapuun ja marjapensaita ja jotain hyötykasveja. Ja sitten niihin taloihin tämmöisen kunnia- tai tämmöisen omenapuutaulun, johon sitten tämä Villensi tytär Kaarina teki tämän kodin omenapuurunoon. Tästä on kaksi erilaista versiota, että mä en tiedä kumpi siellä on sitten se oikea. Tai onko molemmat ollut. Seuraava kuva on tästä tonne. Tämä oli siis saarelaisten sanankäytössä niin valtatie, tämän nimi. Kauppakatu siitä tuli sitten niin kuin virallisesti. Niin tuosta kohtaa kuva tonne päin vuodelta 1929. Eli tässä näkyy tämä tyyppipiirusten soveltaminen eri tavalla. Seuraava kuva mä kävin nyt kesällä ottamassa samasta paikasta. Tässä oli sama idea siis Hannalla ja Viivillä oli se, että vähän sama kuin Kulosaaressa, että tulee tämmöinen puutarhakaupunginosa. Paljon vaatimattomampi tietenkin, mutta idea oli sama. Et nykyään se näyttää tältä. Että ainakin kasvit on kasvanut. Mutta siellä edelleen kun kulkee, niin näkee tämän saman hengen. Joitakin taloja on laajennettu ja joitakin muutettu, mutta se henki siellä vielä on. No sitten tuossa oli vielä alussa puhetta, että Parviaisella oli sitten näitä maatiloja Jyväskylän ympäristössä. Yksi niistä oli Vähälahti Muuramessa. Parviaiset oli sen hankkinut vuonna 1900 ja 1921 niin Hanna sai sen omistuksensa. Ja Viivi teki sinne päärakennuksenkin joitakin laajennuspiirustuksia, mutta sitten siihen rantaan tehtiin tämmöinen huvilatyyppinen rakennus, johon Lönn teki piirustukset. Siellä on tuommoinen taitekatto tuolla ja siinä oli alun perin semmoinen runko, suunnilleen tämän kokoinen vanha rakennus siinä ja sitten sitä laajennettiin. Ja sitten päädyssä oli se, että molemmissa kerroksissa sekä ylhäällä että alhaalla on tämmöiset näyttävät terassit suoraan järvelle. Ja tässä on pohjapiirus, niin tuossa näkyy tuo huvila ja tähän viereen tuli sitten venelaituri. Tuossa näkyy vene on tuolla sisällä. Ja seuraava kuva otettu tästä laiturilta tuohon talon suuntaan. Siinä näkee, että se on paljon pelkistynyt siitä piirustuksesta. Sitä vino kattoa täällä esimerkiksi on ja ikkunat on vähän erilaiset, mutta nämä terassit järvelle päin kyllä toimii. Nykyään ei tämmöistä saa enää rakentaa noin lähelle rantaa. Tässä on vielä lähikuva tuosta. Ja nämä sekä Päijänteen rannalla oleva Syväsalven huvila että tämä Isoniemen huvila, niin oli myös tämmöisiä Hannan ja Viivin tämmöisiä kohtaamispaikkoja. Ja siellä kävi sitten heidän tuttuja, siellä oli Alma Kuula ja tässä kuvassa on Anne-Sophie Anger. Hän asuu Etelä-Ranskassa, johon Viivi hänelle suunnitteli talonkin. Hän oli tämmöinen terveyshieroja. Ja Euroopan matkoilla varmaan kuullaankin kohta, niin siellä tavattiin kyllä moneen kertaan. Mä oon tuossa kirjassa laittanut, kun Viivihän ei ole mikään tämmöinen linssilure-tyyppi. Tämä on aina jossain takana, eikä ikinä hymyile. Tässä eka kerran tulee semmoinen kuva vastaan, jossa näkee, että siis äiti on kuollut ja rauha maassa. Kun luette näitä kirjoja, niin sitten pystytte kyllä itsekin päättelemään. Ja sitten vielä yksi Hanna Parviaisen kohde. Näytin sieltä kartasta jo, siellä Päijänteen rannalla oli tämmöinen pieni hirsirakennus. Ja Hanna lahjoitti sen Jyväskylän naisvoimistelijoille. Hänellä oli Jyväskylän siis tyttöpartiolaiset, niin hän hoiti niitäkin siellä monessa paikassa Parviaisen tonteilla, niin pystyi pitämään leirejä. Mutta sitten tämä paikka niin oli naisvoimistelijoille. Ja tässä oli sama juttu, että hän pyysi, että Viivilön laajentaa tätä rakennusta. Ja siitä tuli tämän näköinen.
toinen kerros tuli ja sitten alakerta laajennettiin. Tämä on nykyinen Tikaranta, tämä, jos paikkakuntalaiset tietää, mutta sitä ei tietysti olemassa enää. No sitten pari kuvaa vielä sitä Helsingistä. Tässä on nyt se, Viivihän osti talon sieltä Kulosaaresta 1916. Se oli 4 vuotta vanha rakennus, ja ne oli sitä itse suunnitellut. Ja piisi siihen viereiselle tontilla oli tämmöinen kanssa olemassa oleva rakennus, ja hän teki muutospiirusta sieltä, niin kuin Hannaa varten. Mutta siitä ei ole tarkkaa tietoa, että miten paljon siellä on käyty. Mutta periaatteessa aina kun Hanna tuli Helsinkiin, niin hänellä oli siellä tukikohta. Mutta sitten tämä varsinainen heidän yhteinen talo on tässä. Eli tämä Nuorten naisten kristillisen yhdistyksen talo. Tähän ruvettiin puuhaamaan jo 1918, mutta sitten otettiin huonot ajat oli siinä ja sitten ruvettiin rahaa keräämään. Ensimmäiset piirustukset Viivi teki, tai luonnokset jo 1922. Mutta sitten tämä rahankeruu oli niin hidasta, että se ei niinku edennyt se homma. Ja sitten tuli Hanna Parvianen ja löi miljoonat pöytään ja talo syntyi. Ja ehtona oli se, että he saa siitä lopun iän asunnon. Ja se on tässä kolmannessa kerrossa, siellä on ikkuna auki tuolla. Tämä on siis... Nyt sanon just. Pohjoisen Rautatien katu on tässä ja Runebergin katu tässä, nykyinen hotelli Helka. Ja siinä oli Nuorten naisten kristilliselle yhdistykselle oli tämä toinen kerros, täällä oli liiketiloja, juhlasali. Ja sitten tässä oli näitä itsenäisesti, miten se virallisesti sanottiin, itsenäisesti toimivien naisten. Niin. Niin, joo. Joo, ne oli nämä. Valtakunnallisesti, joo. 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 Joo, mun kirjassa on kuviakin kyllä sitten. Ja tuolla sitten hotelli tavallaan oli tuolla ylimmissä kerroksissa. Mutta tämmöiseen taloon ne tuli ja ehtona oli siis, että he saavat lopun iän asunnon. Hanna Parvianen kuoli vuonna 1938, mutta Viivi Lönn asui täällä asunnossa 28 vuotta yksinään sen jälkeen vielä. Tässä on vielä tämä kuva. Hän on tässä 91-vuotias. Ja siellä on Hannan kuva seinällä. Tuossa mun kirjassa on pari muutakin kuvaa täältä. Siellä on semmoinen Ester Helenius, joka asuu siellä Kuulonsaaressa. Hän oli maalannut sekä Viivistä kuvan ja sitten hänen äitinsä sairasvuoteella. Ja tässä tämä on kaunis koti lehdestä vuodelta 1963. Siinä kuvatekstissä lukee, että se on Lennart Segerstrålen maalaama. Ja minähän laitoin siihen kirjaan sen. Sitten luin näiden kirjasta. Se on Hanna Frosterus Segerstråle, eli hänen äitinsä. No sitten lopuksi vielä pari sanaa, että mitä on jäljellä. Tässä on nyt tämä surullinen esimerkki tästä Hanna Parviaisen kaupunkipalatsista. Vuonna 1952 tämän osti VPK, ja monet kaupunkilaiset tunteekin sen VPK-talona. Ja sitten 1985 talon osti kaupunki, kunnosti sen. Ja niin, siitä löytyy sitten mielipiteitä kyllä. Ja sitten vuosisadan vaihteessa meni yliopistokiinteistölle, ja nyt 1916 sen on ostanut sitten tämmöinen Keski-Suomen suojeltavat, mikä se virallinen nimi, mutta Museokiinteistöt Oy. Nyt se on 5 vuotta ollut, siis edelleen, se on 10 vuotta ollut jo tyhjänä, 5 vuotta se on edelleen ollut tyhjänä, mutta nyt mä viime viikolla ajoin tuosta ohi, niin
ihan viime talvena mä otin tämän kuvan, niin nämä kaikki pensaat on tuosta edestä lakastu. Mä ajattelin, että rupeakohan siinä vihdoin tapahtumaan jotain. Toivottavasti. Se on yksi kaupungin komeimpia. Puutaloja ja historia on kyllä arvokas. Tässä on sitten Sulkulan talo. Pikkusen mielikuvitusta kei. Se purettiin vuonna 2005 ja tämä on siellä, mitä oli jäljellä. Ja nyt mä kävin siellä taas tuossa loppukesällä kuvaamassa, niin Sulkulan talo on edelleen siellä jäljellä nämä kivijalka, mutta sitten on kristillisen opiston rakennuksia tullut sinne. Mutta oli kulttuurin ystävä kuitenkin. Ja sitten on tämä toinen pää, että sit, miten asioita voi myös hoitaa, oli tämä Viivi Lönnin kotitalo. Tässä on samanlainen historia, että se oli vähän huonossa kunnossa välillä. Se oli Kymi-yhtiön hallinnassa. Mutta sitten kotiseutuneuvos Kauko Sorjonen osti tämän 80-luvun lopulla ja laittoi sen kuntoon. Ja sitten tuonne on ilmestynyt kaupungin kamreeri Heinosen talo, joka purettiin semmoisen kivitalon alta tästä samasta korttelista, niin vuonna 1995 samoilla piirustuksilla toteutettiin se rakennus tuohon. Eli siinä on Viivi Lönnin. Ja niin kuin tuossa sanoin, niin täällä on toistakymmentä Viivi Lönnin rakennusta edelleen olemassa, muutama piharakennus tällä alueella. Tuolla näkyy siis Hanna, eikun Viivi Lönnin patsas, ja sitten tuolla on Hanna Parviaisen patsas. Siitä on toinen kappale Säynätsalossa. Tämä on loppukuva tämä. Eli tässä on ystävykset nykyään Jyväskylässä. Kiitos. Sitten laitetaan me jatketaan saman tien. Monet varmaan haluaisivat lähteä, mutta nostetaan ylös vähän. Nouskaa ylös siksi aikaa, kun vaihdetaan tässä. Mä otan tän ja laitetaan se mun esitys. Kuunnellaan, että se tanssi ääni. Joo. Nyt joka osaa jumppatuokion vetää, niin saa vetää sen tässä kohdassa. Kuuluuko? Leena saa vetää jumppatuokion nyt. Joo. Ei paina yhtään, se on vaan vaikea itse tietää, että missä kohdassa se on hyvä. Nyt kuuluu. Pitääkö tämä pitää mukana niin kuin tässä nyt sitten? Sulla ei ole taskua. Ei ole taskua. On mulla täällä farkuissa tasku. Joo, mutta kiitos tosi paljon jo nyt. Lue kirja sitten. Ja sitten voi ihualtaa vielä nostella vähän jalkoja ja polvia ja olkapäitä edelleen. Anteeksi, ne mun laukut on nyt siinä. Mä tainankin ottaa tänne, niin ei kukaan kompastu. No sitten, miten me tässä nyt tehdään? Täältäkö se nyt laitappa sinä, kun se on sinun kone ja osaat laittaa. No ja sitten mä otan vielä tähän vähän vettä. Vieläkö te jaksatte kuunnella? Jussin esitys oli kyllä niin hieno. Siis aivan mahtava. Mä annan kyllä sulle vielä ihan erikoisaplodit. Sä oot tehnyt kyllä valtavan hienon työn tuossa. Ja siis tässähän on nyt semmoinen tilanne, että tämä ei niinku yhdellä eikä kahdella eikä kolmellakaan kirjalla vielä tämä asia tule niinku selväksi. Että vielä jää tutkittua. Mä itse asiassa ehdotin yhdelle väitöskirjan tekijälle, että rupeisi tekemään Parviaisen tehtaiden historiasta vielä niinku ihan
taloushistoriallista tutkimusta. Mut mun nimi on siis Kristiina Markkanen ja en ole täältä päin, on mulla kyllä sukua täällä. Mutta sitten mä oon mun tämmöisen kollegan Leena Virtasen kanssa kirjoittanut tämmöisen kirjan. Me aloitettiin 2018 syksyllä, saatiin päähämme. Se lähti semmoisesta liikkeelle, että Leena on kirjoittanut semmoista Suomen supernaisia lastenkirjasarjaa, aivan mahtavaa. Ja hän oli juuri esitellyt sen ensimmäisen osan Minna Kantista tuolla kirjamessulla Helsingissä, ja me istuttiin, että kenestä hän tekisi seuraavaa. Ja Leena sanoi, että hän on pyöritellyt Viivi Lönniä, mutta kun hän ei ole sitten päässyt siitä oikein niin kuin kiinni. Ja mä olin, että Viivi Lönn, että mun lempiarkkitehti ja mun isä, joka on varmaan samalla niin kuin Viivin äiti, eli kannustaa kaikkia naisia eteenpäin elämässä, niin hän on esitellyt mulle jo joskus lapsena Viivi Lönnin, ja mä oon seurannut Viivin elämää sieltä lähtien. Mutta sitten Leena rupesi sanomaan, että sitten siihen Viivin elämään kuuluu joku tämmöinen ihmeellinen Hanna Parviainen, josta ei ole koskaan kirjoitettu mitään, jota kukaan ei tunne eikä tiedä siitä mitään. No kyllähän me tietenkin täällä päin sitä tiedetään jotakin, mutta ja että kauppaneuvos ja kaikkea tämmöistä näin, että kuka tämä tämmöinen Hanna Parviainen on ja miksi tästä ei ole koskaan mitään kirjoitettu ja oliko ne pari ja mistä siinä on niin kuin kysymys. Niin me ajattelimme, että no lähdetäänpä sitten selvittämään ja meille selvisi kyllä sitten just se, että tuo Jussinkin mainitsema 58 vuonna tehty haastattelusarja, niin se on Kyllikki Halmeen tekemä, eikö niin, arkkitehti, joka ehkä suunnitteli kans silloin niin kuin Viivistä elämäkertaa ja sitten sitten mulla on mun lukupiiriin kuuluu kaksi toimittajanaista, jotka on joskus 90-luvulla ajatellut tehdä Viivistä ja Hannasta kirjaa aloittaneet, mutta törmäsivät siihen, että kun ei ole mitään lähteitä. Mutta se oli niinku hauska, kun mä kerroin omassa lukupiirissä, että mä oon tekemässä tämmöisen, että joo, mekin aloitettiin jo 90-luvulla. Ja se olikin hankala homma. Eli siis kaikki se Soinisen Pirkon kirja, Jussin kirja ja meidän kirja, niin hirveän iso lähde on ollut nämä Viivin haastattelut. Ja sitten Viiviä haastateltiin myös naisten lehtiin 60-luvulla paljon. Että just tämä Kaunis kotilehden juttu ja muitakin, niin niistä on saatu materiaalia. Sitten Hannasta on vähän tehty jotain pientä, ja sitten me pengottiin kaiken maailman asioita, kun niinku, että ketä niitä, just tämä verkosto. Tätä verkostoa mekin muuten selvitettiin, ja samanlaisia me piirrettiin, että miten tämäkin kuuluu tähän, ja tämäkin kuuluu tähän, ja näitä. Mutta sitten, ja vähän ollaan kuvattu kirjassa näitä verkostoja myös. Ester Helenius muuten maalasi heistä molemmista muotokuvat, ja nyt on selvinnyt, että se Hannan kuva on... Oliko se täällä museossa? Joo. Mutta se Viivin kuva on tullut Suksdorfeilta, eli Viivin siskon siltä Ainan perheeltä viime vuonna arkkitehtuurimuseo, ja on siellä yhden huoneen seinällä, vaan ei ole edes digitoinut sitä. Ai, siellä on nyt kuvaa siitä sitten, no hyvä. Eli sitten ne pääsi takaisin yhteen. Ja tämmöisiä tarinoita tähän liittyy paljon näistä verkostoista. Siis Ester Helenius oli sellainen ihminen, että hän maalasi, siis ne kaikki kannatti niin tuota suojeluskuntaa kovasti yhdessä vaiheessa, niin Ester Helenius sitten maalasi sellaisia kukkatauluja, joita se möi aika halvalla, ja Hanna esimerkiksi osti niitä tosi paljon, ja sitten niitä esimerkiksi kuntoutettavien sotilaiden hyväksi käytettiin niitä rahoja sitten, eli niitä Heleniuksen maalauksia pyörii. Sitten eli me lähdettiin tekemään sitä, sitten toinen tärkeä lähde oli Viivin matka-albumi. Ja se kuulostaa niin kuin hyvinkin niin kuin hienolta, kun sitä on lainattu niin paljon ja käytetty niin paljon, ja mä näytän nyt siitä muutamia kuvia tässä. Mutta se on vain 70 jotain sivua, ja siinä on hyvin lakonisia, hyvin viivimäisiä lakonisia, just tämmöisiä ajettiin niin lujaa, että saatiin sakkoa Montreössä. Ja tämä lause, tämä saatiin sakkoa Montreössä, se oli mulle niin kuin tämän kirjan lähtökohta, tämän meidän kirjan, että mitä hemmettiä ne anteeksi puuhas siellä, ne naiset siellä Euroopassa. Mutta sitten eihän kumpikaan niistä ajanut mitään, siis Hanna ajoi niillä trilloillaan tietysti, mutta kummallakaan ei ollut ajokorttia, vaan tosiaankin se Hannan autonkuljettaja. Ja sitten monesti oli myös niin, että oli paikallinen autonkuljettaja ja vuokrattu auto sieltä Euroopasta, mutta sitten kun Hanna osti semmoisen hienon Marmonin, joka oli samalla niin kuin Mannerheimillä, niin joita on siis kaksi ollut vaan Suomessa, Hannalla toinen ja Mannerheimillä toinen. Toinenkaan ei ollut Mannerheimin omistuksessa, vaan sen omisti sen Suomen autokeskusta joku, joka toi sen maahan ja antoi Mannerheimille sitä lainaksi niin kuin tämmöisiin juhlatilaisuuksiin. Mannerheimkään ei ajanut itse, kun se oli ajanut Afrikassa kolaria, sillä oli jalka mennyt poikki ja se ei pystynyt ajamaan,
Mutta se on nyt teekkareiden omistuksessa, se Mannerheimin Marmoon. Mutta sitä Hanna Marmoonista ei ole tietoa. Mä yritin etsiä sitä, kuinka paljon sitä tietoa, mutta se on mahdollisesti, epäili täällä jyväskyläläinen automobiiliharrastaja, että se on ehkä sodan aikana laitettu kuorma-auton pohjaksi. Niin kuin semmoiselle vahvamoottorisille isoille autoille tehtiin aika paljon. Mutta katsotaan nyt vähän näitä kuvia sitten, ja kysykää vaikka, jos teillä tulee jotakin mieleen. Mulla oli nyt vaan sitten, mulla ei ollut Viivistä tämmöistä lapsuuden kuvaa, mutta mulla oli Hannasta tämmöinen, niin tämä on jotenkin musta tuommoinen pikkusen surusilmäinen Hanna, se on ollut jo 3-vuotiaana viety. Just niin kuin Jussi sanoi tuossa aikaisemmin, että näitä valokuvia on, että siis Hannaakin käytettiin joka toinen vuosi Helsingissä valokuvassa, ja sitten sillä Päijänne kuvaamossa myöskin, mutta Nyblineillä ja olikohan tämä joku Snellmanin, kenenkähän tämä oli. No mutta sitten näistä Euroopan matkoista, eli tämä olisi niinku tämä mun aihe nyt, kun nämä Jyväskylän asiat tuli selväksi, niin Hanna oli, niinku, aina sanotaan, että Viivi oli kosmopoliitti, että Viivi matkusti, kun arkkitehtien koulutukseen hän jo toki kuuluu se, että lähdetään katsomaan Ateenaa ja Roomaa ja tämmöistä näin, ja Viivi tietysti lähti. Ja itse asiassa Viivistä on kerrottu, että hän on suomalaisista arkkitehdeistä yksi kaikkein matkustellein. Että hän teki jo 14 matkaa ennen ensimmäistä maailmansotaa ympäri Eurooppaa. Mutta sitten myöskin Hanna on matkustanut. Tai siis oikeastaan tässä on kysymys siitä, että Hanna oli 14-vuotias, kun hänet lähetettiin Geneveen opiskelemaan vaimotaitoja, ranskan kieltä ja voimistelua ja pukeutumista. Ja se oli siihen aikaan venäläisissä ylimystöpiireissä niin kuin tapana. Ja koska parviaiset sekä Joensuusta että täältä kävivät Pietarissa kauppaa, niin sieltä aika paljon omaksuttiin semmoista niin kuin venäläisten yläluokan tapoja. Ja Sveitsissä oli paljon tyttökouluja ja yksityiskouluja, ja Sveitsissä naiset pääsi yliopistoonkin jo 1800-luvun lopulla paljon aikaisemmin kuin täällä. Ja venäläinen ylimystö esimerkiksi lähetti tyttäriä Sveitsiin yliopistoihinkin opiskelemaan. Niin jotenkin tähän kuvioon liittyy tämä, että Hanna lähetettiin sitten, ja Hannan pari serkkua myöskin Joensuusta lähetettiin muistaakseni saksankieliseen Sveitsiin. Mutta Hanna lähetettiin Geneveen, ja sitten yksinhän hän ei sinne mennyt, vaan täältä Karin Palmroos-nimisen ranskan opettajan kanssa. Ja Karin meni auskultoimaan, tai mitä se sitten siihen aikaan oli. Että tyttökoulussa oli sellainen vaatimus, että niiden kieltenopettajien piti 2 vuotta asua siinä maassa, mitä kieltä ne opetti. Että täällä ei ollut niinku ollenkaan luokatonta se opetus siellä koulussa, vaan niin kuin Jyväskylässä tiedetään, että kun tämä on hieno koulukaupunki, niin se oli sitä todellakin jo silloin, että korkeat vaatimukset oli opettajilla. Ja ilmeisesti Kaarin oli niin kuin, Hannan esikuva, ei kun se esiliina, anteeksi. Mutta tämä kirje on sellainen, tämä on ainoa kirje, mikä oikeastaan Hannasta on jäänyt, tai ainakaan löytynyt tähän mennessä. Tätä säilytetään museolla, ja se on hänen ystävälle Märtta Mekelinille lähetetty tänne 1889 keväällä. Silloin, ja tässä on sitten Hannasta otettu kuva siellä sen vuoden aikana. Eli siinä se pikku Hanna kosmopoliitti sitten suunnittelee jo tulevia Euroopan matkoja. Ja sitten ei ole mitään tietoa löytynyt oikein kunnolla, että kuinka paljon Hanna matkusti sitten niin kuin ennen kuin hän tapasi Viivin, mutta ainakin semmoisen yhden Geneve-aiheisen kirjan mä löysin, missä oli Hanna ollut vuonna 1903 sitten Genevessä. Että kyllähän niin kuin ainakin jonkun verran sitten matkusteli siinä niin kuin nuorena, ja sitten hän oli Tukholmassa myös opiskelemassa ja valmistui kirjanpitäjäksi sieltä, että hän osasi sekä ruotsia että ranskaa, ja sitten se, kun matkusti, niin Viivi osasi sitten saksaa. Ja sitten oli yhteistyö sujuu niin kuin siltä pohjalta, että Pariisissa Hanna sai hoitaa asiat, ja saksankielisessä Euroopassa sitten Viivi hoiti puhumiset. Tässä on sitten näistä kuuluisista Ville Lönnin kuvista yksi kaikkein sulosin. Tässä on Euroopan matka Hangosta Hampuriin vai mihinkä Tukholmaan ne nyt sitten menivätkään. Tässä on Viivi on tuossa hattupäinen, joka seisoo. Ja tämä on sitten Alma Lönnvissin, tuon Ville vaimo. Eikö hetkinen, joo. Ja sitten Viivin ja myöhemmin Hannan ja Viivin hyvät yhteiset ystävät Artit. Rouva ja herra Artti on tässä näin. Herra Artti oli Turun Sanomien päätoimittaja jossakin vaiheessa. Ja sitten diplomaatti Roomassa ja Moskovassa.
Ja Hanna ja Viivi kävi molemmissa paikoissa heidän mukana. Ja todella harmi on se, että esimerkiksi sitä Moskovan matkasta, joka oli silloin niin kuin Neuvostoliittoa 20-luvulla, niin jossa ei monikaan käynyt, niin ei ole mitään niin kuin muuta sit merkintää kuin että päiväkirjassa vaan luki, että menimme Arttien luokse Moskovaan. Ja ja sitten Roomassa Artit oli 30-luvulla ja siellä on pari vierailua sitten, kun he on käynyt Arttien luona siellä. Artit on myös muuten haudattu sitten Kulosaareen, että he asuu siellä sitten. Siinä Viivin talossa, jonka Viivi osti ja remontoi, niin Artit muutti sinne yläkertaan sitten asumaan. Ja tässä on Hanna ja Viivin passikuvat vuodelta 19. Jyväskylän nimismies on antanut passin, ainakin tästä on sellainen isompikin kuva sitten. Ja tässä on sit, nyt on vuosi 19, siis maailmansota on ohi ja Suomen sodat on ohi, ja, tai ei Suomen kaikki sodat, mutta sisällissota. Ja sitten Hannan äiti on kuollut, Viivin äiti on vielä elossa. Hannahan ei välttämättä nyt niin hirveästi hoitanut sitä, kun hänellä oli myöskin tämä Charlotte, tämä veljenvaimo täällä, joka... Ja Hannahan ei tullut edes äitinsä kanssa oikein toimeenkaan, tai oikeastaan paremminkin pitäisi sanoa, että äiti ei tullut Hannan kanssa toimeen. Äiti halusi Hannasta semmoista virkkaajaa, ja Hannahan oli kihloissa, siis tiettävästi, mitään todistetta ei ole löytynyt, paitsi se Viitasaarella oleva hirveä iso talo. Niin Larssonkin veljen Johanssonkin kanssa, silloin 1800-luvun lopussa. Ja sitten kun 1898 valmistui Viitasaarelle hirmuisen iso talo, joka on itse asiassa varmastikin Sibeliusten Ainolan sisarteos, tai oikein mieluumminkin niin päin, että Ainola on sen Viitasaaren talon, jonka nimi on Vuorela, niin sen sisarteos ja hieno Jugendhirsihuvila. Niin siinä vaiheessa Hanna ja tämä Johan olisi niin kuin jo eronnut. Mutta puutavara on kuitenkin niin kuin Parviaisten tehtailta ja Englannista tai Yhdysvalloista tilattiin hienot semmoiset nostoikkunat. Ja sinne tuli, tämä Johan oli Viitasaaren kunnanlääkäri ja siinä oli kunnanlääkärin tilat. Sitten Johan asui yksikseen siinä sitten 20 vuotta, kunnes sai vihdoin viimein paikan jostain muualta, haki koko ajan. Aina luki Keski-Suomi-lehdessä, että Johan Parviainen on hakenut sinne ja tänne ja tuonne lääkäriksi, mutta ei ole valittu. Sitten lopulta hänet valittiin jonnekin. Ja Johan Parviainen oli teosofi, ja siitä tuli se Vuorelan nimikin, koska Vuorelan talo Helsingissä oli teosofien paikka. Ja tässä on nyt vähän sellainen jännä juttu, että mikä tämä uskonnollinen suhde nyt sitten oli. Että Hanna oli tämmöinen niin kuin vapaakirkollinen, ja oli siellä kouluvuosinaan niin kuin siihen jo törmännyt, mutta että miten hän sitten suhtautui teosofiaan. Ja Johanista oikeastaan tuli niin kuin vakava teosofi vasta, kun hän lähti Yhdysvaltoihin ja oli siellä Amerikan suomalaisten joukossa lääkärinä pari vuotta. Ilmeisesti just tämän kihlauksen päättymisen jälkeen niin kuitenkin lähti sinne parantelemaan itseään. Mutta sitten silloin 10-luvulla tosiaan tuli mukaan sit Viivi näihin kuvioihin, ja yleensä on ollut sellainen käsitys ihmisillä, että Viivi oli niinku se, joka vei Hannan Eurooppaan, mutta mun mielestä niin ei voi sanoa, koska Hannahan oli siellä ollut jo ennen Viiviä itse asiassa. Mutta Viivi oli kokenut matkustaja, ja Viivi matkusti muun muassa just Armas Lindgrenin kanssa. Ja tässä on nyt, Viivi on sitten kertonut niissä haastatteluissa, että hän matkusti aina semmoisella pikkukapsäkillä, jossa oli yhdet vaihtovaatteet ja shaali. Mutta kun Hanna lähti Eurooppaan, niin piti olla 6 matkalaukkua ainakin, ja just auto ja autonkuljettaja, ja sitten mentiin aina Grand Hotelliin yöksi. Siis kaikki Euroopan Grand Hotellit, ne löytyy siitä matka-albumista. Aina, sinne mentiin aina. Siellä oltiin monta viikkoa ja niissä kylpylöissä. Että ja Viivi oli mennyt Armaksenkin kanssa Pariisissa vuonna 1900, oliko se jo 1998, niin samaan huoneeseen olisi ollut menossa yöksi semmoisessa pikkupensionaatissa Notre Damen kirkon vieressä, mutta Armas oli ajatellut, että se ei oikein passaa, mutta Viivi ei olisi tykännyt yhtään huonoa, vaikka oltaisiin menty, että se Armas niin oli kauhuissa, että mitä ajatellaan, jos he menee samaan huoneeseen yöksi. Tämmöistä on Viivi kertonut sitten joskus myöhemmin. Mutta vuonna 19 he ei vielä päässyt lähtemään, ja Viivi on kertonut siitä, että jossakin haastatteluissa, että ei saanut valuuttaa, ja oli olot niin huonot, höyrylaivat ei vielä kunnolla kulkenut ja kaikkea. He olisivat niin heti sodan jälkeen ollut lähössä, mutta ja sitten sen Hannan äidin kuoleman jälkeen, mutta ei päässyt, vaan vasta 21 he sitten lähti yhdessä ensimmäisen kerran. Viivi meni kyllä Armaksen kanssa työmatkalle Lontooseen 20, kun se nyt sitten oli. Mutta sitten keväällä
Ja siis Viiville oli tullut jo tämmöinen tapa niin kuin tehdä kevätmatka ja syysmatka. Ja niin välillä tuleekin mieleen, että missä välissä niissä Säynätsaloa kerkesi rakentaa, kun oli aina siellä Euroopassa. Eli ne oli 2 tai 3 kuukauttakin kerrallaan sillä matkalla. Ja sitten jossakin vaiheessa just 20-luvun loppupuolella hankki sieltä Pariisista se asunnon, mutta siitä he joutui aika nopsasti sitten luopumaan, koska sitten alkoi ne rahavaikeudet. Ja sitten tuossa Jussin näyttämässä kuvassa siitä, siinä Kaunis kotilehdessä, niin siinä on Pariisista tuotuja huonekaluja. Et se on sieltä sitten jotain silkillä päällestettyjä empiirehuonekaluja ja muita tuotu sieltä. Ja lopulta ne päätyi itse asiassa Viivin semmoiselle yhdelle kesämökille, jonka hän suunnitteli niin kuin sukulaisilleen Helsingin lähellä, mutta sitten oli siellä myös, ostiko hän sen sitten itselleen vai miten sen sitten kävi. Ja niin, he sitten aloitti tämän matkustelun ja katsotaan, onko mulla täällä jotain muuta. Tuossa on passikuvat jostain myöhäisemmästä vaiheesta. Tuossa näkyy tämä valokuva, josta Hanna on sitten maalauttanut myös kuvan. Ja tuossa he on sitten jo selvästi vanhempia. Nämä on sieltä albumista, mä nyt ihan randomisti ottanut sieltä. Tämän näköinen se on se albumi. Mä ei oikein tiedä, että missä vaiheessa Viivi on sen koonnut. Et se ei suinkaan ole niin kuin ihan alusta lähtien koottu, mutta siellä on tarinaa 1898, jonka hän teki ensimmäisen työmatkan Tukholmaan, niin siitä lähtien. Ja tosiaankin ne alkuvuosien matkat oli työmatkoja, mutta silloin myöhemminkin, aina kun he matkusti yhdessä, niin Viivillä oli aina työasioita. Aina mentiin maailmannäyttelyyn, Madridiin, Milanoon, kaikki näihin, että Viivi niin kuin järkkäsi sen, aina sen matkan niin, että siihen kuului sitten tämä maailmannäyttely tai joku tämmöinen arkkitehtuurikohde. Ja sitten Viivi teki aamupäivisin töitä. Hän otti työt mukaan sinne Eurooppaan, koska Hanna ei tullut koskaan valmiiksi kuin ennen kuin tuli iltahämy. Näin Viivi kertoi. Että aamupäivät hän sai rauhassa keittää kahvia ja käydä hakemassa patonkia ja sitten hän teki töitä. Sitten Hanna tuli jossakin vaiheessa, heräsi ja kömpi esiin ja aamutakissaan ja sitten illalla menivät Pariisissa aina syömään illalla kanaa, koska se on Pariisissa tapana, Viivi kertoi jossain haastattelussa. Et sillä tavalla he päivänsä siellä Euroopassa sitten kulutti. Tämä on tyypillinen sivu siitä matka-albumista. Siinä on tuommoisia lakonisia pieniä merkintöjä. Tässä on nimittäin se marmon, jonka Hanna toi Yhdysvalloista 27, se pantiin rekisteriin. Ja sitten tuosta kuljettajasta, jossakin mainitaan Streng-niminen kuljettaja, ja mä en ole nyt päässyt siinä sitten sen pitemmälle, että te jyväskyläläisten verkostot varmaan sen Strengin sitten paremmin pystyy selvittämään, mutta sitten tämä automobiilin kerhon puheenjohtaja Salonen, niin hänen isänsä on sitten myöskin ajanut Hannan Cadillacia täällä Jyväskylässä 30-luvulla, että niitä kuljettajia on ollut useampia, siitä sulkulasta niitä maatilan pitäjiä ja niiden poikia ja tämmöisiä näin. Ja sitten tietenkin aina höyrylaivalla mentiin. Onko tuo nyt Ariadne tai onko tuo mikä toi nyt on, mutta siis nämä, millä kuuluisaksi tulleet höyrylaivat, joilla aina Tukholmaan mentiin ja sitten joskus Tanskaan ja sitten Stettiniin niin kuin tuonne Saksan puolelle, nykyisen Saksan puolelle. Ja no siinä Hanna kurkkii sieltä marmoonin perästä ja sillä tosiaan pystyy ajamaan lujaa. Siinä on siis tosi iso kunnollinen moottori, jota minä nyt en osaa kaikkia teknisiä yksityiskohtia teille kuvata, mutta että se ei ole mikään yllätys, että silloin sakkoakin sitten saatu. Ja tässä on tämmöinen pätkä, joka on mulle rakas sen takia, että mä asun Sveitsissä myöskin. Ja tässä lukee näin, että tie Sionista, niin tämä on just se kohta, missä ne sakot tuli. Tie Sionista Brigiin ajetti, ja sitten että ajettiin niin lujaa, että saatiin sakkoa Montreössä. Tässä on nyt joku virhe Viivillä käynyt, koska tämä tie on sieltä Sionista Brigiin edelleenkin just tällainen. Ja tämä on niinku semmoisessa paikassa, että kun Geneve on tällä alhaalla ja sitten se Genevejärvi tulee näin ja sitten Montreux on siellä niinku ylempänä. Ja Sion ja Brig on vasta sitten sen jälkeen. Että tässä on niinku ennen tämän kuvanottoa ilmeisesti saatu ne sakot sitten jo. Että ja siinä on laakso.
Ja siellä tulee Roone, Roonejoki tulee tuota ylhäältä vuoristosta ja siinä on edelleenkin paljon omenapuita ja tota, se on leveä, kaunis laakso. Ja sitten siinä on, mulla on sellainen mielikuva, että siinä olisi tuommoisia seetripuitakin kasvamassa, mutta se on hyvin samanoloinen edelleen se laakso ja se tie tänä päivänä, kun se on ollut tuossa. Ja tota, nämä on ilmeisesti jollakin Viivin pokettikameralla sitten otettuja kuvia, nämä, mitkä on tässä matka-albumissa, tämmöiset suttuset pienet kuvat, että tässä on mun mielestä yksi meidän kirjan niin kuin tällaisia ydinkuvia. Tämä on just se Thelma ja Louise Euroopassa. Tota, siis Madridin karua ympäristöä. Tämä on tamperelaista puhetapaa. Viivi kirjoittaa niin kuin se puhuu. Se sanoo jopa nääs aina siellä tota nauhalla välillä. Ja tota, niin mitkä ihmeen tuommoiset matkatakit, niillä on tuommoiset jotkut farkkukankaiset takit, ja tota, tämä ei varmaan ole se Marmon, vai olisiko se, mä en ole ihan varma mikä auto tämä on, mutta ei, kun tässä, ja tästä retkestä on sellainen kuva, missä kerrotaan sen kuljettajan nimikin, joka siellä, Espanjassa on tota ollut heitä ajamassa. Eikö tämä ei ole se Streng, tässä on joku sikäläinen kuski, jonka nimi mainitaan siinä. Joo, meilläkin lukee siellä kirjassa, mutta mulla ei ole tässä se nytten. No sitten Monte Carlon kasinolla tietenkin käytiin myöskin, eli 10. helmikuuta vuonna 2024. Silloin esimerkiksi tehtaalla meni hirveän hyvin, ne 24-25 oli semmoista aikaa tehtaalla, että rahaa tuli ovista ja ikkunoista ja sitä riitti sitten niin kuin myös kasinolla tuhlattavaksi. Ja tota, et 24 oli vielä todella niiden semmoista, niin kuin, ja siis sielläkin oltiin hienossa hotellissa tietenkin yötä, ja me jatkettiin matkaa sinne Biarritziin. Onko mulla yhtään kuvaa Biarritzista? Tässä, ja sitten nämä kylpylämatkat oli niin kuin yksi iso teema, siis oli ne Viivin työmatkat ikään kuin, ja semmoiset käytiin myös ystäviä aina tapaamassa, ja ystäviä oli usein mukana matkoilla. Se olikin semmoinen niin kuin porvarillinen matkustamisen tapa siinä vaiheessa. Aix-les-Bains on tämmöinen pieni kylpyläkaupunki, johon Viivi meni ensimmäistä kertaa muistaakseni vuonna 12. Vai menikö hän jo vuonna joskus aikaisemmin? Mutta tässä he on ollut keväällä 22 siellä sit yhdessä. Ja tota, tämä on Geneven lähellä. Mä kävin siellä viime talvena tässä paikassa, ja se on edelleenkin kylpyläkaupunki, mutta tämä on ollut niinku sellainen, että täällä on käynyt siis niinku Napoleonista lähtien jo 1800-luvun alkupuolella, tämä on ollut jo kylpyläkaupunki. Ja tämä on semmoisen koko eurooppalaisen niinku semmoisen lomailun jotenkin semmoinen niinku, semmoinen tyyppiesimerkki. Et näitä kylpylöitähän oli Tsekissä ja niitä oli ympäri Saksaa ja niitä oli Ranskassa ja Sveitsissä. Ja tota, tämä on siellä Sveitsin rajalla Savoissa. Ja sitten, tota, mä en ole varma, onko mä tässä kuvaisin itse kylpylän rakennuksesta, mutta sitten siellä on edelleenkin tämmöisiä hotelleja, joista on aika paljon muutettu asuintaloiksi. Jotkut, muistaakseni tämä Bowside taitaa olla, mutta sekin on muistaakseni nyt niin kuin asuintalona, mutta se on edelleen siellä pystyssä. Ja sitten tuossa on yksi Ranskan suurimpia järviä, syvä järvi, josta saa hirveästi kaikenlaista kalaa. Ja sitten nyt se on sama ilmiö kuin Suomessa, että tästä tuli sitten niin kuin toisen maailmansodan jälkeen sellainen niin kuin eläkeläisparatiisi, jossa sitten alettiin kuntouttaa. Et sitten se tavallaan, kun se sellainen eurooppalainen ylimystö keksi muita matkustuspaikkoja, niin, tota, niin sitten sinne tuli semmoista, niin kuin Ranskan valtio maksaa myös kuntolomia ihmisille, niin semmoista porukkaa siellä pyörii, mutta nyt tietysti korona-aikaan siellä oli kaikki kiinni ne paikat. Ja tässä on sitten tota, jo, tässä on Biarritzista yksi tota hotelli, missä ne oli. Biarritz oli just sellainen juttu, että siellä oli tämä Anne-Sophie Anger, nykyään sanottaisiin varmaan fysioterapeutti. Ja tämä Angerit oli sellainen perhe, että se äiti oli oopperalaulaja. Eikö äitin sisko Aleksandra täällä Jyväskylässä, ja muun muassa Alma Kuulan opettaja. Ja sitten sillä tavalla ilmeisesti Hanna ja Viivi tunsi nämä Angerit. Ja sitten tämä äiti oli tämmöisen Svalnjungin kanssa naimisissa, mutta sitten eros, että sitten tuolla Anne-Sophiella on niinku kahta sukunimia. Oli vaikea saada selvitettyä tämä asia, koska se oli Anne-Sophie Svalnjung. Mutta sitten kun tämä äiti erosi tästä Svalnjungista, niin Anne-Sophiekin otti sitten tämä tytär niinku ton nimen, sen Angerin nimen takaisin. Ja sitten ne kävivät siellä niin kuin
ainakin 10 kertaa siellä Biarritzissä, siinä on hirveän pitkä matka. Ja aina siellä oli kylmä, kun ne meni aina semmoiseen aikaan vuodesta, että eihän siellä Biscayanlahdella alhaalla Biarritzissä, siellä on hirveä tuuli koko ajan. Niin sitten ne niin kuin valitti, että jouduttiin vaihtamaan siitä hotellista toiseen hotelliin, kun tuli niin kova tuuli niistä ikkunoista sisälle. Ja rannallakaan ei pystynyt yhtään olemaan, kun oli niin kovaa tuuli. Ne meni aina huhtikuussa tai lokakuussa. Mun teki mieli kirjoittaa sinne, että olisitte mennyt kesällä. Mutta kesällä ne oli Sulkulassa tai Isoniemen mökillä tai jossakin muualla. Et ei ne malttanut kesällä olla niin kuin Suomesta pois. Et silloin ne oli kyllä aina täällä järvenrannassa. Mutta ne kuvitteli niin kuin saavansa aina sitten sitä aurinkoa, ne aina jahtasi sitä aurinkoa oikein, niin kuin ne kertoo, että ei löytynyt Wiesbadenista, ei löytynyt Genevestä, vasta Marseissa löytyi aurinko, kun ne meni aina etelämmäs. Että ne sitten vaihtoi niin kuin hyvin nopeasti paikkaa, ja jos oli huonot kelit. Ja Hanna ei tykännyt huonosta kelistä. Viivi kirjoittaa, että minähän kyllä sateessa niin kuin lähtisin ulos ja oli ihan hyvä olla sielläkin. Mutta Hannahan on niin kuin semmoinen kissa, että se ei voi pistää sitä tassua sinne ovesta ulos, jos on yhtään märkää. Että että Hannalle ei kelvannut, niin vaihdoimme sitten paikkaa. Ja sitten oli joku kylpyläkin, joka Hannalle ei kelvannut, kun siellä oli ollut just joku kapinen kissa pihalla. Ja sitten Viivi sanoi, että no oli se kyllä vähän kuin siinä samassa mudassa ne kaikki ihmiset siellä niin kuin kylpi, niin kyllä se hänestäkin vähän niin kuin iljettävältä tuntui, mutta kyllä ne vakuutivat, että ne keittävät sen, että kyllä se varmaan ihan puhasta oli se muta. Että tämmöistä, heillä oli varaa niin kuin sit myöskin olla tyytymättömiä niihin olosuhteihin, missä he olivat. Mutta Biarritzissä tosiaankin on vieläkin se Ann-Sofia Angerille suunniteltu talo, minkä Viivi sitten teki. Ja se on sellaista Biscayanlahden pohjoisen, mikähän se arkkitehtuurityy, semmoinen huvila. Siitä ei mitenkään huomaa, että se on Viivin suunnitelma, paitsi että siinä on se kuisti. Että siinä on semmoinen oven päällä semmoinen pieni katos, josta sitten tunnistaa sen, kun googlaa Google Earthillä. Niin. Tässä on sitten Hannan Cadillac, jonka hän sitten osti vielä vuonna 30, kun kaikki oli jo mullin mallin maailmassa ja hänen omassakin taloudessa. Ja tätäkään ei olla nyt tunnistettu tätä kuljettajaa, kun tämä saattaa olla tämän Kulosaaresta tämä kuva, tai onkin. Että tämä ei ehkä ollut se Salonen, joka täällä Jyväskylässä kuulemma sitten just Hanna ajoi ympäri ämpäri. Tätä ei oltu rekisteröity vuolle kuin Suomessa ja Pohjoismaissa ajaamiseen. Tätä ei viety tätä Cadillacia koskaan Eurooppaan. Mutta 30-luvulla, sit kun Hanna ja Viivi matkusteli jo paljon vähemmän ja Hanna varsinkin alkoi sairastelemaan, niin yksi kirje, jonka Viivi on lähettänyt just Arteille, niin hän sanoo, että ollaan nyt ajateltu, että lähettäisiin joko Kuolaan tai Pohjois-Norjaan nyt tällä tai ei se sano, että Cadillacilla, mutta ajelulle, mutta jos jaksetaan, ja jos ei jakseta, niin Kuopioon nyt ainakin mennään sukulaisiin, että se ei sitten mulle ole ainakaan koskaan selvinnyt, ainakaan matka-albumissa ei ole tämmöistä Kuolan matkaa, eikä Pohjois-Norjankaan matkaa, että itse asiassa että kaikki matkat ei ole sinne matka-albumiinkaan sitten kyllä päätynyt, mutta täällä Jyväskylässä kuulemma Cadillacilla ajettiin edes takaisin, että kyllä se on varmasti herättänyt ansaittua kunnioitusta, samalla tavalla kuin se trilloilla kulkeminen. Tässä on sitten itse asiassa matka-albumin viimeinen sivu, ja tähän mä aionkin päättää. Tämä oli mulle niin kuin ihan sellainen, mä melkein rupesin itkemään siellä Oulun yliopiston kirjastossa, kun luin tätä. Siis se on kyllä digitoitukin, että voitte ihan omalta koneelta ennenkin lukea, mutta tämä viimeinen. Siis Hanna on kuollut tässä vaiheessa tammi-helmikuussa, helmikuun alussa. Niin Viivi on lähtenyt sitten Inkerin veljen tyttären kanssa Eurooppa. Ja ei sitten ole Viivikään mikään laihelin enää tuossa kohdassa. Viivikin muuten sairasteli aika paljon. Hänellä oli kaikenlaista maksatulehdusta ja muuta, ja lääkäri kielsi kaikki herkut ja rasvaiset ruuat ja muut. Ja sitten mutta kuitenkin on menty niin, että Arjannella on ensin menty sinne Stettiniin, sitten sieltä Berliiniin. Tämä on ihan tyypillinen reitti ollut silloin jo 1800-luvun lopussa ja 1900-luvun alussa. Ja sitten Aina ja Inkeri, eli siis hänen siskonsa ja siskon tyttärensä, niin ne menivät sitten Italiaan ja minä Wiesbadeniin. Ja Wiesbadenissa he kylpivät ainakin, oliko niitä 16 kertaa, kun mä laskin, ainakin sen matka-albumin mukaan, mutta on voinut olla vielä pidempäänkin. Ja varsinkin silloin, kun Hannalla meni oikein huonosti, niin sitten oltiin koko joulu ja uusi vuosi, koko kuukausi siellä
Wiesbadenissa. Ja sitten jatkettiin vielä Roomaa. Sitten tultiin vielä takaisin Wiesbadeniin. Ja oltiin vielä pari viikkoa. Kaikkein kalleimmassa ja hienoimmassa hotellissa, jotka vieläkin on siellä olemassa. Ja Wiesbaden oli suomalaisille muutenkin semmoinen kylpyläkaupunki, että muitakin parviaisia on nähnyt, että on otattaneet kuvan siitä koko perheestä, kun Joensuun parviaisia on ollut siellä Wiesbadenissa kylpymässä. Ja sitten he kertoivat, että Olga Lovonius ja tämä ystävä Tampereelta olivat jo sitten Wiesbadenissa, kun he tulivat sinne takaisin. Ja näin, että siellä niin kuin tavattiin, että vähän semmoisia niin kuin nämä kylpylämatkat siihen aikaan kuin nykyaikaiset laskettelu- tai golfmatkat, että siellä sitten tavataan kavereita ja pidetään hauskaa. Sitten 16.6. aina tuli Wiesbadeniin myös, ja sitten Berliinistä laivalle, niin kuin siinä lukee, mutta kuitenkin sitten Kölniin, Hampuriin ja aina juhannukseksi kotiin. Et siltä kevätmatkalta tultiin, ja nyt on tultu vasta 23. päivä Helsinkiin, aallottarella, kaunis ilma. Ja joskushan oli tietysti kauhea talvimyrskykin siellä merellä, että Viivi kuvailee joskus, että laiva juuttu jäihin ja kaikkea tämmöistä näin, mutta eihän siitä sitten sen enempää piitannut. Elikkä tämmöiset oli nämä mun tarinat tänään, ja sitten jos teillä on niinku aikaa, niin kyllä me Jussin kanssa vielä voidaan vastata kysymyksiinkin, että ihan sen mukaan, miten teidän omat aikataulut. Joo. Joensuun parviaiset liittyy sillä tavalla, että se Hannan isän suku on niitä Joensuun parviaisia. Ja se Hannan isä tuli tänne, kun täällä oli Mikko Parviainen, toinen kauppias, joka oli hänen serkkunsa. Niin se tuli sieltä Joensuusta tänne Jyväskylään sen Mikon kauppa-apulaiseksi alun perin. Ja sitten eli siis Jyväskylän parviaiset on oikeastaan niin kuin Joensuun parviaisia. Mutta sitten Leena osaisi selittää paremmin tai joku muu paikalla oleva parviainen. Teillä on koko sukuseura täällä paikalla, niin te voitte sitten selvittää tarkemmin tätä. Mutta siis parviaiset on hyvin laaja ja menestyksekäs suku, että Hanna on vain yksi viidestä suun kauppaneuvoksesta. Ja sitten on vielä naitukin muutama siihen päälle. Että parviaisten suvusta riittäisi niin kuin kans sitten, muutama kirja on jo tehtykin, 2 vai 3, mutta vielä voisi selvittää sitten lisää. Ja siellä on myös arkkitehtejä ja siellä on kaikenlaista mielenkiintoista väkeä. Sieltä oltiin Sibeliuksen suvun kanssa naimisissa ja Kleinehin suvun, jotka omisti kaikki ravintolat Helsingissä. Ja tuon Juhan Parviaisen veli itse asiassa toi Venäjältä öljyä ja perusti koko Sörnäisten öljysataaman suunnilleen. Nyt siellä käy joku kello varmaan, että nyt pitää lopettaa. Okei, mutta mitäs muita kysymyksiä? Jussi, tule sinäkin tähän, niin saadaan samalla vastattua, jos on, ja tai ehdotuksia tai jotakin. Mitä kaikki sukuarkistosta vielä löytyy? Niin, just. Mistä sulla niitä on? Tuolla on, jos joku haluaa, niin joita jonkun verran käy ilmi ja voi... Joo, sehän piti katkaista, mä jo unoin. Pannaanko se tuosta?